No nyt niinku tämmöset. Niin, et pitäisikö ne kuitenkin vähän ihan ekasta me tein tälleen. Musta tuntuu, että tää jää niinku tänne pompulleen. Tänne päin ja metri lykkärän juurelle ja metri ilmoitellaan, kun saat tulla takaisin. No niin, ihan höpsä jätkä. Ihan mulle nyt on napanuora niin tiukalla, ettei uskokkaan. Venyminen on niin huipussaan. On. Noin on hyvä. Ei tehdä pahoa sulle. No ei varmasti. Noin on hyvä mies. Kehukoita. Noin on hyvä. Tuli. Se napanuora meinas panoa. Tiennytkö, että meillä on napanuora? Kyllä teillä on aika vahva. Niin. Onko meillä napanuora? On aika vahva. En nyt kun on. En ensi kerran pitäisi aloittaa, kun se oli. Höi muuten ihan revolvereita. Niin se on se tieksana. Sellaisen ne laittaa.